Peruna, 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 Tässä on Pekka sinulle papuhernekeittoa, että saat vähän lisää potkua elämääsi. Ai kiitoksia rakas vaimoni, jos minä nyt hiukan vain ottaisin. Oi, menikin koko purkki, voi perse. Nyt tulee paskahousu, nyt vääntelee maksua. Ai, nyt tulee. Ei arvaa. Nyt ei vähän aikaa, piettelepä. No niin, nyt tuli paskahousu. No niin. Menepäs Teuvo katsomaan, mitä Pekan talossa tapahtui, koska tuo koko talo peittää joku vihreä pilvi. Joo, minäpä menen kahtomaan ja minä otan tämän liekiheittimen mukaan, että siellä on pian marssilaisia. Olethan varovainen. Ja minä oon. Pekka, onko kotona? No, mitä ei vastaa? No niin, sisällä joo. Laittaa ovi takas kiinni paikalle. Mikä tämä vieriä verho tässä mun eessä on? Auttaisiko se, jos minä syydän tämän tulitikun, niin jos se menee pois? Ai että. Minkälaisia tunteita sinulla, Teuvo, on tästä tilanteesta ja miten voit? Voi että täyttää aloittaa. Oi pää on kipeä kyllä, mutta joo kyllä se tapahtui semmonen, että minä sytytin tulitikuun ja se räjähti koko talo ja siellä oli marssilaisia, jotka kidnappas minut ja tiputti sinne puun latva. Semmoista vaan tapahtui, ei siinä muuta. Onkohan tämä totta? Siirrymme studioon. Pekka on paikannettu omaan talonsa vessasta, joka oli ainoa asia, joka selvisi räjähdyksestä. Ja FBI on tuomassa eristettyä vessaa ilmansaasteiden ja räjähdysvaaran eliminoimiseksi. Sain juuri korvanappiini tiedon, että Pekan vaimo on paikannettu ja otettu kiinni epäiltynä räjähdyksen syyhyn, koska hän tarjosi sitä kamalaa hernekeittoa, joka meinasi tuhota minun omakotitalon puutarhan ja kurpitsani, jotka olin istuttanut vaivalla. FBI on lähettämässä Pekkaa tällä hetkellä ulkoavaruuteen, koska maapallon kantokyky ei selviä Pekan pieruista. Lisää tietoja tunnin päästä, mutta vaikuttaa siltä, että tämä maailmanlaajuinen katastrofi on saatettu päätökseen. Me odotetaan nyt. Hyvää päivän jatkoa.